No niin, all right. Elikkä mikä sun nimi on? Sai. Hauska tutustua, mun nimi on Alharit. Hauska tutustua. Mitkä teidän nimet on? Diana, Zainab, Karina. All right, elikkä päivän pääkysymys. Häh? Sä kysy ikä. No mä haluun tietää. Päivän pääkysymys. Onko sulla ihastusta? Tällä hetkellä joo. Ootteko te edennyt tässä teidän jutusta vai? Joo, ollaan tapailtu pari kuukautta. Okei. Mulla olisi tarkoituksena tänään vaan auttaa sua. Ollaan sun niin sanottu wingman. Onko sun ihastuksen yhteistietoja? On. Pystytkö soittaa sille ja kertoa sille sun tunteista? Onko teillä ihastusta? Ei. Ei mitään? Mulla on aikaa. Sulla on aikaa? No mihin sä sit käytät sun ajan? Mä oon töissä koulussa ja mä pelän lätkää. Okei, kova. Keskity itse enemmän, eiks niin? Joo. Parisuhde tulee myöhemmin. Joo. No mitä sä sanot tähän? Onko sulla ihastusta? 5. Sulla on 5? Sulla on 5 ihastusta? Joo. Sulla on 5 ihmistä, johon sä oot ihastunut? Niin, koska ne on sepöt. Mä voi valitse. Sulla on jokaisella arkipäivällä yksi vai? Ei, mä näen niitä kaikki sama päivässä. Ja ei kaikki puolit. Mä näen täällä 3. Voi finaali! Joo. Vai? Right, no mitä hittoa, tehdään tää bro. Let's do it! Moi. Onks sulla kenenkään näitten puhelinnumeroita mitään? Mä en tuu soittaa. Ai et tuu soittaa? Miks? En mä haluu. Eikä sulle ei oo, mitä sä valehtelet? Mitä sä vaan yrität esittää kovaa muijaa, sulle ei ketään? Okei, mä uskon. No niin, ei tarvitse näyttää. Jos joku sun ihastuksista, sun 5 ihastuksesta olisi tossa toi kamera, mitä sanoisit niille? I love you. Rakastan sua. Sua? Sä oot niin ihana, sä oot vittun kuumee. Mä ajattelin vaan sanoa, että mulla on ollut tosi kivaa nää viimeiset 2 kuukautta. Ja et mä tykkään susta. Voitko sanoa, että sä tykkäät hänestä takas? Voitko sanoa, että tykkäät hänestä takaisin? Älä pakota sitä, jos ei halua. Se sammutti, bro. Vittu, bro. Ait, bro. En mä tiedä, mitä bro, sanoa. Mä tein sen. Bro, silleen respect. Silleen vittu. Ei voi mitään. Elämä on. Elämä jatkuu. Päätänä. Mitkä teidän nimet on? Minä olen Oleg, hän on Jevgeni, Zene ja hän on Deni. Mahtavaa, hauska tutustua. Mun nimi on Alharit. Okei. Ei sen enempää. No onks sulla ihastusta? Joo. Jos mä sanoisin sulle nyt, että viittisit soittaa sun ihastukselle, tekisit sä? Joo. Ai tekisit? Joo. No soita sun ihastukselle. Ja tiedätkö mitä sun pitää sanoa sille, että on? No. Mä haluaisin kerrota sille sun tunteista. Okay. Ja mä haluaisin pyydä sitä ulos. Joo. Hoituks? Joo, jos se ei vastaa, niin mä soitan toiselle. Vittu skenne tää. Päivän pääkysymys. Onko teillä ihastusta? On. On ihastus? Ota, mikä on ihastus? Ihastus. Onko olemassa henkilö, josta olet kiinnostunut? Joo, on. On. On vaimo. Minulla on vaimo ja tyttö. Ja sitten minun äiti ja isä ja sukulaiset. No sukulaisia. Sukulaisia. Ja äiti ja isä. Joo. Aika rare. Mikä sun nimi on? Mun nimi. Lunaa 6. Päivän pääkysymys. Kuinka monta kertaa sä aiot sanoa tänään yes sir? Mä sanoin sitä vähän välillä, mut you know, sit kun on pakko sanoa okay, niin. Okei, silloin sä sanat. Yeah. No voit sä soittaa sillä? Mä yritän. Tai jollekin. Joo. Ja jengi venää sillä, ei oo koko päivän aikaa. Jos sä haluat jotain, minä voin antaa sinulle, mutta sinä maksat. Ota nyt! Maksa myöhemmin! Onko sulla ihastusta? Ei oo tällä hetkellä. Ei oo? Ei oo. Miks? En mä silleen tykkää. Onko sulla ollut ihastus? On ollut. Jos toi kamera olisi joku näistä sun ihastuksesta, mitä sanois sillä? Jotain kaunista. Mitä? Sano, yo, babes. Sä oot kaunis, you know? Mä olisin safkas sua tänään. Meneeks leffaa, mihin sä oot tehdä? Ja sä teet? Veli, every time, you know what I'm saying? Tee vielä kerran. Jay-Z. Jay-Z. Okay. Demba. Mun nimi on Alhari, taisko tutustua? Bro, miksi vittu ketään? Oota. Onks teillä kummaakaan ihastusta? Raha on ihastus. Raha? Joo. No ois ihastunut kehenkään homo sapiensiin. No, vaan raha. Sä et halua ketään muuta? No. Se on vaan raha. Joo. Sä kuolet rahan kanssa. Joo. Money buys happiness. No paljon sulla taskus? Mitkä teidän nimet on? Jafar. Alright. Aro. Mikä sun nimi on? Aalokka. Mikä? Aalokka. Aalokka? Musta tuntuu joku käppää. Kuka? En mä tiedä, joku ihminen täällä käppää nyt mulla. Onks sulla ihastusta? Eihän ei oo. Ei ketään? Ei ketään. Eikö sulla ole tunteita vai? No mä en, tiiäksä, toi aika ei oo tulenut, tiiäksä. Okei. Mä oon kuitenkin nuori. Joo. Mutta ootko kuitenkin kiinnostunut ihmisistä? Joo, mä oon kiinnostunut. Okei. Okay. Ootko kiinnostunut miehistä vai naisista? Astaghfirullah. Jossain vaiheessa tulet ihastua johonkin todennäköisesti. Joo. Onko se Mimmi vai äijä? Mimmi? Mitä? Mitä? Miksi sä ois jätkää?
No miks ei? Mitä pahaa siinä? Ei natsaa bro, ei natsaa. Eli sä et mene kenenkään luokse ikinä? No mä oon mennyt, mut ei silleen, tiiäks. Mä oon vaan katonut yleensä, tiiäks. Mä en iske, tiiäks, puhuminella, tiiäks. Mä vaan katson siitä, jos itse kiinnostaa mua, sit se tulee mun luokse, tiiäks. Mut jos sua kiinnostaa, eikö sä lähesty häntä? En mä halua, tiiäks, ylittää hänen paljon, tiiäks. Mä vaan katon hänen, tiiäks, silleen, että mä isken hänen. Okei, okay, okay. Sä sille... Se itse ymmärtää, jos itse haluaa mua, sit se tulee mun luokse. Ja sovitaan, se on nyt toi kamera tossa. Mitä sanoisit sillä? Moikkaa sitä, moi mitä kuuluu. Joo, joo. Säkö pyydä se snappi. Okei. Okay. Sitten me puhutaan snapissa. Mut mitä tuossa sun naama ajassa bro? Miksi sä pyydät sille snappia? Ei, puhutaan myöhemmin. Ai eikä sä oot silleen, moi mitä kuuluu, ennen mut snappissa lähdet menee. Joo. Herra aallokka. Okei, aallokka. Herra aallokka. Onko sulla ihastusta? Mulla on ollut jos. Sulla on ollut? Jos sun ihastus olisi nyt tossa sun edessä, se olisi toi kamera. Mitä sä kertoisit sieltä sun tunteista? Mitkä teidän nimet on? Nils. Hamin. Jimmy. Onks teillä ihastusta? No siis mulla on muija. Jos tää kamera olisi nyt sun muija tai teidän ihastus, mitä te sanoisitte sille? No siis, sä oot tosi kaunis. Mä olis tosi viehättävä. Mä tykkään sun hymystä. Sun hymystä. Sun hiuksista. Hiuksista. Sun persoonasta. Persoonasta. Persoonasta, nimenomaan persoonasta. Jos se toi kamera olis hän. Joo. Mä sanoisin sille, me istu kotona ja syö gulavarosaa. Tiedätkö mikä on gulavarosaa? Oota, miksi ei vastaa? Koska se ei oo sun vittu ihastus. Sitä ei kiinnosta sinä. Chill. Mikä teidän nimet on? Jahi, aka Jahi Muse 1, aka Brokwis Gangway. Miksikä mä nyt kutsun sua noista? Jahi Muse. Mun nimi on Alharit, hauska tutustua. Mä tiedän jo. Missä sä tiedät? Katso kuka sä oot veli. Sulla on korvakoru, lasi. Mitä toi liittyy siihen, kuka mä oon? Joo, no rehellisesti pitäis mun katsoa kameraa päin? Jos sä auttaa sua. Mä sanoisin vaan rehellisesti Onko teillä ihastusta? Veli, katso mua. Näyttääks siltä, mulla on veli? Grindaa veli. Ei muji veli. Jos aina kannattaa vaan sanoa suoraan. Ei kannata kierrellä tai mitään. Mä oisin, että mä haluun, että sulla ei ole mitään ihastusta? Ei. Ootko varmaa? Joo. Mut jos sulla olisi ihastus though, ja se olisi toi kamera. Mitä sä sanoisit sillä? Snapis keskustelut menee ihan sairaan kuivaksi. Eiks niin? Sulla on kokemusta varmaan? Joo, on. Joo, ja sä oot kuullut paljon Snapissa. Joo. Onks sulla paljon mimmei? No, tiiäks, älkää suhtuko muut, ketkä on mun Snapis, mut on mulla niistä muista vaihtoehtoja. Yeah. Entä onks sillä äijii? No, tiiäks, mulla on äijä friendei, mut ei sillä. That's a good jawline. Kuka toi Barbie on? Ei ihme sulle muija. Ei. Kuuntele. Muijat tulee mun luo, me emme niitten luo. Sano sille, kuuntele, mä sanon sille tälleen. Kuuntele, sä oot niin kaunis. Mikä sun sähköposti on? Miksi sähköposti? Tiedätkö miksi? Sä voit laittaa suoraan sen PowerPointti. En mä tuu ole semmoisessa tilanteessa, että mun pitäis niinku kertoa mun kiinnostuksen mitä. Ei mun tuu ole kiinnostusta. Ei. Eikö sä tuut elää loppuelämä yksin? Joo. Mut kai sä yhvaat, että kyllä sun pitää jatkaa sun niinku suvun legacy. Joo, mä tiedän, mulla on 3 sisarusta, ne tekee sen mun puolesta. Mikä sun nimi on? Elia. Tyttöystävä. Haluatko soittaa sun tyttöystävällä? En mä. Onko sä tunteet sun tyttöystävä kohtaan? Joo. Onko sä uncomfortable tällä hetkellä? Loki. Sun hymy vähän saa. Mun hymy? Ei tää tilanne, vaan mun hymy. Okei, anna mä teen tästä vielä. Mulla on uncomfortable. Okay. Tykkäät sä miehistä vai naisista? No tällä hetkellä miehistä. Ei sun tyttöystävä. Ei kun naisista. Mut äijä, eikö sä ite halua silleen? Mulla oli jo chanssi. Mutta? Tiiäks, mä uskon siihen, että jokaisella on vaan tietty se yksi. Tiedätkö kun monta ihmistä on olemassa? Tiedän. Ja kaikista näistä ihmistä on vaan yksi. Joo. Ja mä löysin sen yhden jo. Bro, mä unohdin sut. Sun vuoro, bro. Sä oot ollut koko ajan hiljaa. Onks sulla ihastusta? Ei. Ei. No onni. Mitäs toi kamera on sun ihastus? Ei, itse asiassa sekoitetaan vähän pakkaa, bro. Mitäs mä oon sun ihastus? Mitäs sanoisit mulle? Ei. Okay. Jos se ihminen, ketä olisi sun chance, on tossa. Mitä sä haluat sanoa sillä? Niinku kiitti, että se teki sen nyt, eikä niinku 10 vuoden päästä. Bro. Turpa kiivi. Meillä on koko itse jotain kameraa, Mimmi. Ai mitä mä sanoin sille? Mitä sä sanoisit sille Mimmille? Sä oot ihastunut siellä, sä haluat konfessaa sen. Täällä otaks hippaa. Skippaa sen. Sä skippaat sen, mut se on sun ihastus. Sä mietit sitä päivät pitkät, sä oot sille, tää Mimmi on niin... Onks se Mimmi siis? Joo. No, se Mimmi on niin täydellinen. Skippaat sä sen? No, jos se ei oo tiukka tilanne. Mikä, millainen on tiukka tilanne? Sellainen kiireinen. Okei, okay, joo, ei oo kiireinen tilanne. Se Mimmi on sun ajassa. Mitä sä sanot sille? Sori bro, sille. Ei mä oon pahoillani sun puolelle. Kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Mut silti sun pitää päästä yli. Joo, mä tiedän. Mitä joo, mä et tiedä. Sä just sanoit, että sulla on vaan yksi. Ei, kyllä mä tiedän. Mä oon päässyt yli. Ja nyt sä mietit seuraavaa.
Ei, Johan! Bro, sä et tuu kuole yksin. Sulla tulee, mikä sun nimi oli? Jimi, bro, jonkun ajan päästä sulla on pikku Jimei. 200 kappaletta. Sun pitää jatkaa sun suku, bro. Miten sun sisarukset ei teekään lapsi? Kyllä ne tekee. Missä sä tiedät? Nekin olettaa sun samaa. No on luvannut mulle silleen, että... Te ootte käynyt tän keskustelun aikaisemmin vähän läpi. Ennen kuin mä lähdin, niin mä sanoin, että no mitä jos mä näen alhaa. Sitten ne sanoin, että no... Bro, mä en tee sunkaan mitään lapsia, bro, silleen. Ei. Jos on mun ees, mä sanon baby girl, mitä mä näen. Siis se vastaa silleen hyvin. Ei, mä sanon, että lähtee ulos. Ja sit se on silleen, joo. Sitten me lähdetään. Mitä vettä? Mä vien se momento. Ai, momento, ha? Mitä te tilaatte? Mitä te tilaatte? Katko. Se on sipnikin sit. Haluatko tulla mukaan shushille? Mikä? Mut mikä? Ei! Onks tää äijä se simp? Ei. Ei oo, älä kerro. Ei saa kertoa vaan. Okei, kuuntele. Tehdään diili. Haluatko olla mun videolla? Haluan. Onks tää ollut kiva tähän mennessä? On. Okei. Jos sä lupaat mulle, että sä siirryt elämässä eteenpäin ja etit seuraavan ihastuksen, niin mä pidän sut tässä videossa. Jos sä et tee tota, mä leikkaan sut pois. Okei, mä lupaan. Lupaat sä tehdä ton? Lupaan. Okei, nyt kaikki ketkä katsoo tätä videoa. Mikä sun nimi oli? Jimi. Jimi, mikä ikäinen sä oot? 17. Mikä pituinen sä oot? 188. Okei, mikä pituinen sulla on? Läpä. 188. Okei. Onks sulla jotain somea tai jotain? IG Jimi Juuti ja Snappi Jimi Juuti. Menkää addaa tää ja... Tuokaa sille jatkoa se suvulle, en mä tiedä. Joo, älä sä yritä mitään ja... Kiitos paljon, hyvää illan jatkoa. Oota, joku soittaa mulle. Moi. Sano se. Oot kiva, moi. Haa, herra! Mikä vittu toi oli? Tää on cap muija, bro. No niin, lähetään. Tää haastattelu oli.